erityisesti tänään se on koko kansan suuren mielenkiinnon kohteena. Ja koska kaikki tietävät, että tänään ihan kohta, ehkäpä jo seuraavassa lauseessa, tuo tieto paljastetaan koko kansalle. Me saatiin vieraita lavalle. Pidetään tunnelmaa vielä hetki yllä. Meitä kaikkia jännittää, niin kuin on selvää. Meitä jopa tanssituttaa. Mutta mikään ei pysäytä enää tätä junaa, sillä tulokset on edelleen käsillä. Ei edes Sibilaa. Hyvä yleisö! Suomen Idols-voittaja vuonna 2007 on hän on poikkeuksellisen lahjakas laulaja ja loistava esiintyjä. Hän on erinomainen esikuva ja erittäin lempeä ihminen. Hänen hymynsä valaisee ja valloittaa ihmiset. Ja hänen äänensä sulattaa sydämet. Hän jakaa mielipiteet vahvasti, mikä onkin karismaattisen idolin selvä merkki. Hyvät naiset ja herrat, Suomen Idols-voittaja vuosimallia 2007 on... Ari Koivunen! Virran sillan rakennan. Jumakau. Kiitos. Todella hieno. Eikä tuo aika heittämällä läpi. No se on ihan selvä homma. Näinkin raavas mies melkein rupesi itkemään, kun sä vedit ton biisin. Se oli hienosti vedetty. Mä oon uusi kilpailija. Sä oot ihan loistava ja sen takia tällaiset kilpailut on hienoja, että sunlaisia tyyppejä tulee jostain. Mä en tiedä, mistä sä kaivaudut esiin sen sun Iron Maiden paitas kanssa. No ei tässä nyt Kyllä. mitään Tervetuloa märehtiä. jatkoon. Ei todellakaan. Tässä on tähti syntynyt nyt kuule. You say, son, can you play me a memory? Not really sure how it goes. Ari Koivunen! I'm on my own, in my home and home. I cry my feet that you